Kultainen Venla vuoden esiintyjänä olet vielä hetken aikaa. Kyllä. Mitä... Vuoden miesnäyttelijä. Niin, vuoden miesnäyttelijä. Niin mitä, mitä toi vuosi toi tulessa? No ihan hirveästi töitä, että me ollaan tehty tota Onnelaa ja Kolmistaan ja sitten sitä Pikkukakkosen Lelumestaa, mikä oli nyt se, mikä alkoi viime sunnuntaina ja ihan hirveästi kaikkea, mutta myös lomailua. Et mulla on niinku elämä ollut tämä vuosi aika täydellinen, sanotaanko näin. Alkoiko puhelimet soimaan sen jälkeen, kun Venla-titteli tuli? No, sanotaan näin, että ne soivat samalla tavalla niin kuin aina ennenkin, että mikä on tosi kivaa kyllä, mutta joo.